Eikö se ollut koskaan? Tää on valitettavasti mulle outo. No niin, no hyräilyt taustalla. On laineiden laulama rannikko aukeaa täällä. On taivas niin puulas ja korkea päittemme päällä. Ei laaksoa vuorta, vaan tasaista Limingan rantaa. Se kettomme kallis ja haudankin hiljaisen antaa. Muistakaa sen. Kun luonto on vankka sen raata ja työ sekä maine, ees horjumaankaan sitä saanut ei paatinen taine. Se kestänyt kaiken on aikojen alusta ammoin. Sitä murta ei voitu, ei halloin, ei vaihtojen vammoin. Kun seuraamme aikaa, niin työtä myös jälkemme riittää. Pian polvet ja uudet taas vanhojen sarkoja niittää. Etattojen toimille kiitoksen kunnian tuokoon. Sekä työllänsä Limingan rantoja rikkaaksi tuokoon. Aivan.